Moi! Haiskelin viime viikolla uutta pörssisähkösopimusta. Markkinointitapa näissä on aika mielenkiintoinen, kun moni sähköyhtiö esittää pörssisähkötarjouksissaan kilowattituntikohtaisen marginaalin sellaisena merkittävimpänä asiana isolla tekstillä. Kiinteä kuukausittainen perusmaksu mainitaan sen sijaan ehkä pienemmällä tekstillä tai kokonaan eri sivulla lisätietona, vaikka suurimmalle osalle asiakkaita juuri tuo kiinteän hinnan osuus on se merkittävämpi tekijä kuukausihinnassa. Tehdään asian havainnollistamiseksi uusi laskentataulukko. Pörssisähkötarjousten kilowattituntikohtaiset myyntimarginaalit vaihtelee tällä hetkellä 0,37 ja 0,70 sentin välillä. Suomen kotitalouksien keskimääräinen sähkön kuukausikulutus on noin 400 kilowattituntia kuukaudessa, niin laittamalla nollan tähän perusmaksusarakkeeseen nähdään tästä kokonaismarginaali euroina per kuukausisarakkeesta, että tällä 400 kilowattitunnin kulutuksella tämän kilowattituntikohtaisen marginaalin kokonaissumma kuukaudessa vaihtelee 1,5 ja 2,7 euron välillä. Sen sijaan nämä perusmaksut eri sopimustarjouksissa on 3 ja 6 euron välillä kuukaudessa, mutta silti ne mainitaan pienellä tekstillä vähän niin kuin merkityksettöminä asioina. Lisätään nyt eri sopimuksille tällaisia suhteellisen järkeviä perusmaksuja, niin tästä viivagraafista huomataan, että perusmaksu kertoo sopimuksen kokonaismarginaalin nollakulutuksella ja kilowattituntikohtainen marginaali määrää suoran kulmakertoimen, eli miten paljon kokonaismarginaali nousee kuukausikulutuksen kasvaessa. Pörssisähkösopimuksethan on yleensä toistaiseksi voimassa olevia, joten tämä sopimuskausitermi tässä tarkoittaa siis sitä ajanjaksoa, miten monen kuukauden kustannuksia olet tässä arvioimassa. Laitetaan tähän nyt vuosi, eli 12 kuukautta. Tästä viivagraafista nähdään, että eri sopimusten edullisuusjärjestys vaihtelee kuukausikulutuksen kasvaessa, eli eri asiakkaille eri sopimukset on hinnaltaan edullisimpia vaihtoehtoja. Mistään kovin isoista rahasummista tässä kokonaismarginaalien hintaerossa ei ole kyse, vaan vuositasolla puhutaan ehkä 10-50 euron säästöistä sähkön kulutuksesta riippuen. Ja tässäkin kannattaa pelkkään hintaan tuijottamisen sijasta miettiä kokonaisuutta, eli sähkön tuotantotapaa, myyjän paikallisuutta tai luotettavuutta, sähköisten palveluiden toimivuutta ja niin edelleen. Sähköyhtiöiden pörssisähkösopimusten tarjouksethan vaihtelee kuukausittain, niin tämä hintavertailu toimii siis näin, että voit laittaa näihin myyjäriveille näiden sopimusten tietoja, mitä löydät netistä, ja jos et saa kaikkia kasaan, niin näitä turhia rivejä voi täältä tyhjentää, jolloin niitä ei huomioida tässä vertailussa. Sen jälkeen laitat tähän kulutus per kuukausikohtaan se oman kotitalouden kuukausikulutus, ja tähän kuukausikohtaan se ajanjakson pituus, miten pitkän ajan kustannuksia olet nyt arvioimassa. Ja laskuri näyttää nyt sulle edullisimman sopimuksen tällä vihreällä värillä ja kaikista kalleimman punaisella. Erot nyt näillä kyseisillä sopimustiedoilla ja tällä kulutuksella ei ole todellakaan mitään isoja. Tässä kokonaismarginaali senttiä per kilowattitunti sarakkeessa tämä perushinta on siis jaettu nyt tälle kulutukselle, jolloin nähdään, että se on noin sentin per kilowattitunti kalliimpi, mitä nämä mainostetut marginaalit senttiä per kilowattitunti. Eli tällaisella keskimääräiselläkin kuukausikulutuksella tämä perushinnan vaikutus siihen edullisuuteen on todella iso. Voidaan havainnollistaa tämän kuukausittaisen perushinnan vaikutusta laittamalla vaikka tälle kalleimman näköiselle sopimukselle 1,99 perushinnaksi. Niin tästä viivagraafista näkee, että huolimatta tuosta korkean näköisestä senttiä per kilowattitunti marginaalista, tämä sopimus on silti kaikista halvin vaihtoehto kaikille asiakkaille, jolla kuukausikulutus on alle 800 kilowattituntia kuukaudessa. Palautetaan kuitenkin tähän tämä aiempi marginaali, niin voidaan testata, miten nämä edullisimmat sopimukset vaihtelee kulutuksen kasvaessa. 200 kilowattitunnin kuukausikulutuksella
tämä kaikista kalleimman kilowattituntikohtaisen marginaalin sopimus on selkeästi edullisin, vaikkei tämä perushintakaan ole mikään superhalpa vielä. Sitten kun vaihdetaan kulutukseksi tämä 400 kilowattituntia, eli se suomalaisten kotitalouksien keskiarvo, niin tämä edullisin vaihtoehto löytyy tästä suunnilleen puolivälistä. Ja 600 kilowattitunnin kuukausikulutuksella tämä edullisin vaihtoehto vaihtui jälleen, eli nyt täältä löytyy tämä 0,39 kilowattituntikohtaisella marginaalilla oleva sopimus. Ja vielä 1000 kilowattitunnin kuukausikulutuksellakaan tämä edullisimman näköinen sopimus ei ole se edullisin. Hintaerot on tosin näillä tiedoilla hyvin pieniä. Kuukausikulutuksen täytyy olla 2000 kilowattituntia, eli vuosikulutus 24 000 kilowattituntia, ennen kuin tämä edullisimman näköinen sopimus tulee kaikista halvimmaksi. Testataan vielä tällainen tapaus, että tehdään tänne tällainen sopimus, missä on todella edullisen näköinen kilowattituntikohtainen marginaali. Mutta sitten siellä sopimuksen pienellä kirjoitetussa tekstissä on 6 euron perushinta. Niin tuo kyseinen sopimus on tämä sininen viiva, niin tästä graafista nähdään, että se muuttuu kaikista edullisimmaksi vasta 1800 kilowattitunnin kuukausikulutuksella. Mutta sitten jos tällä samalla sopimuksella olisikin jostain ihmesyystä 199 perushinta, niin tämä viivakaavio näyttää, että sehän olisi kaikille pörssisähkön käyttäjille ehdottomasti edullisin vaihtoehto. Tässä on tämä ero seuraavaan kilpailijaan niin iso, että tällainen tilanne on varmasti aika epätodennäköinen. Tällaisella sopimuksella ongelma on, että tällaisella 400 kilowattitunnin kulutuksella tämä kokonaismarginaali on aika pieni. Eli käytännössä puolet näihin kaikkiin muihin kilpailijoihin verrattuna. 1000 kilowattitunnin kulutuksella se on enää puoli senttiä per kilowattitunti. Ja 2000 kulutuksella 0,4. Käytännössä mitä mä oon ymmärtänyt, niin sähköyhtiöt pyrkii sellaiseen keskimääräiseen sentin per kilowattitunti kokonaismarginaaliin. Kiitos kun jaksoit katsella videon. Linkki tuohon laskentataulukkoon löytyy videon tiedoista. Mä linkkaan tähän myös mun toisen videon, missä on tietoja eri sähkösopimustyyppien kuukausihintojen eroista ja sähkösopimusten hinnoitteluperiaatteista. Ja saman videon lopussa on myös tietoa pörssisähkön pitkän aikavälin hintaennusteista jopa seuraavalle 2 vuodelle.